Syötkö sä paljon leikkeleitä? Ei ehkä kannattais. Nämä uudet ravitsemussuositukset on herättänyt melkoisen tunnemyrskyn suomalaisissa, ja leikkeleet on ollut se ykkösjuttu, mistä on puhuttu. Tutkimusnäyttö leikkeleiden haitallisuudesta on itse asiassa jo pitkään ollut hyvin yksiselitteistä, eli ne ehdottomasti aiheuttavat monenlaisia sairauksia. Muutama vuosi sitten IARC määritteli prosessoidut lihatuotteet, eli leikkeleet ja makkarat, ykkösluokan karsinogeeneiksi. Tämä tarkoittaa sitä, että prosessoidut lihatuotteet aiheuttavat paksusuolen ja peräsuolen syöpää. Tämä ei tietenkään ole leikkeleiden ainut ongelma, koska nehän on yhteydessä myös sydän- ja verisuonisairauksiin, tyyppi 2 diabetekseen ja itse asiassa jopa keuhkoahtaumaan. Leikkeleissä toki on paljon kovaa rasvaa, mikä on oma ongelmansa, mutta se itse asiassa ei ole se pääongelma, vaan se, että siellä on hemirautaa plus sitten nitriittilisäaineita käytettynä, jotka yhdessä saattaa muodostaa nitrosamiineja ja nitrosamideja, jotka on tämmöisiä karsinogeenisia yhdisteitä. Leikkeleiden syöjät on vedonnut siihen, että kyllähän sitä proteiiniakin pitää jostain saada, mutta onhan sitä vaihtoehtoja. Miksi ihmeessä syödä leikkeleitä, kun proteiini voi saada niin paljon paremmistakin lähteistä?